Päivää kaikille. Mä ehdin valitettavasti mukaan näille päiville nyt vasta tässä kuulemaan Antin luentoon, joka oli kyllä tosi mielenkiintoinen. Mun oma näkökulmani opioidikorvaushoitoon on tuolta erikoissairaanhoidosta sillä tavalla, että olen sekä ollut tekemässä näitä opioidikorvaushoitoarvioita tuolla meidän päihdepsykiatrian poliklinikalla, jossa tämä toiminta edelleen jatkuu muille Pirkanmaan kunnille, paitsi Tampereelle ja Orivedelle. Ja sen lisäksi olen työskennellyt opioidikorvaushoidot tämmöisessä kuntouttavassa yksikössä laitoksessa ja nykyisin sitten tuolla Pitkäniemen sairaalassa päihdepsykiatriaosastolla. Mua pyydettiin kommentoimaan siitä, että mikä on erikoissairaanhoidon asema opioidikorvaushoidossa tulevaisuudessa. Voi kumpa osaisinkin siihen vastata. Mä luulen, että varmaan tämän koulutuksen suunnittelijat ja todennäköisesti Anttikin toivoi, että siinä vaiheessa, kun nämä päivät on, niin meillä olisi jonkunlainen käsitys siitä, että mitä tulevaisuus tulee, tuo tullessaan sote-uudistuksen suhteen. Soppaa on nyt hämmennetty lisää vielä tällä viikolla. Ja mä luulen, että meille tulee aika lailla erilaiset sopat eri puolille Suomea. Mä tiedän, että täällä Pirkanmaalla maakuntauudistuksen ja tämän sote-uudistuksen valmistelu on aika pitkällä. Joissakin muissa maakunnissa se ei kovinkaan pitkällä vielä ole. Ja Pirkanmaan ajatus opioidikorvaushoidon toteuttamisesta on, sikäli kun olen ymmärtänyt oikein niistä kaikista kaavioista, joita olen nähnyt, että tämä opioidikorvaushoitojen arviointi tulisi olemaan maakunnan toimintaa jatkossa. Ja sitten taas opioidikorvaushoitojen toteutus olisi sitten tämmöinen niin kuin seudullinen lähipalvelu siinä mielessä, että se vietäisi lähelle asiakasta, potilasta sinne kotikuntaan, mutta se olisi todennäköisesti tämmöistä niin kuin maakunnan johdolla toimivaa toimintaa, että se vietäisi niin kuin sinne asiakkaan lähelle, mutta siinä olisi sitten joku tämmöinen ehkä maakunnan liikelaitoksen hallinto niin kuin sen yläpuolella. Mutta tämä on kaikki vielä vasta suunnittelua ja kukaan ei tiedä, mikä siitä sitten loppujen lopuksi tulee. No mitä se erikoissairaanhoito tosiaan on? Se on nyt sitten varmaan just sitä maakunnan liikelaitoksen toimintaa ja mihin sitä ylipäätään tarvitaan. Antti niihin jo tuossa vähän vihjasikin, että varmaan niitä kohtia on, jossa erikoissairaanhoito oikeasti edelleenkin on tarpeellinen. Ja mä itse niin kuin näen siellä joitakin semmoisia tärkeitä asioita. Yksi on ensinnäkin nämä erityisryhmät. Eli on olemassa ryhmiä potilaita, jotka eivät esimerkiksi siellä sote-keskuksen tuella oikeasti kauhean hyvin pärjää. Esimerkiksi potilaat, joilla on vaikea psykiatrinen sairaus sen opioidiriippuvuuden lisäksi. Heidän hoitonsa vaatii aika paljon asiantuntemusta sellaista, joka ei niin kuin korvaushoitoon perehtyneeltäkään terveyskeskuslääkäriltä, jos se semmoinen nyt sitten jatkossa nimeltään on, niin ylipäätänsä oikein tahdo sujua, koska siinä on niin paljon sitten sitä semmoista psykiatrista hoitoa mukana. Tähän astihan nämä potilaat on yleensä tungettu joko psykiatrian luukusta sisälle tai sitten päihdehoidon luukusta sisälle, ja tosi harva on niin kuin saanut molemman tyyppistä hoitoa, mitä he on tarvinnut. Muitakin erityisryhmiä toki on. Esimerkiksi just raskaana olevat äidit voi olla sellainen ryhmä, tosin ei varmasti kaikki siitä ryhmästä. Sitten on sellaisia tilanteita, joissa tarvitaan aika paljon yhteistyötä esimerkiksi somatiikan kanssa, mikä on minusta sellainen aika keskeinen, mitä me tehdään esimerkiksi tuossa Taussin päihdepsykiatrialla. Meillä on aika usein tilanteita, jossa somaattiseen sairaalahoitoon joutuu ihminen, joka olisi todella kipeästi opioidikorvaushoidon tarpeessa ja jonka opioidikorvaushoitoarvio täytyisi tehdä kiireellisesti silloin, kun hän on esimerkiksi endokardiitin hoidossa siellä sairaalassa.
Nämä on sellaisia kohtia, joissa siellä maakunnassa olisi hyvä olla sitä asiantuntemusta sen arvioinnin tekemiseen ja sen hoidon suunnitteluun, niin että sitten kun se potilas sieltä kotiutuu, niin sitten hänen hoitonsa voisi joustavasti alkaa ja se tilanne oltaisiin silloin jo suunniteltu, arvioitu yhdessä toki sitten sen hänen oman avohoitonsa kanssa, sitten kun se siihen on rakennettu. Mut sitten ennen kaikkea mä näen niin kuin erikoissairaanhoidon tehtävän semmoisena sen käytännön korvaushoidon työntekijöiden tukena. Eli että aina olisi ihmisiä, joilta voi kysyä, jotka ovat oikeasti perehtyneet siihen asiaan, joiden päätyö on miettiä näitä asioita ja joita pystyy konsultoimaan joustavasti ja helposti ilman kauhean monimutkaisia kommervenkkejä, jotka osaavat oikeasti vastata, joilla on resurssit niin kuin selvittää vastaukset niihin hankaliinkin kysymyksiin, joita sitten välillä tulee, ja jotka pystyvät niin kuin pysymään sen kehityksen tasolla, mitä esimerkiksi opioidikorvaushoidossa kaiken aikaa tapahtuu. Me tiedetään, että kaikenlaisia innovaatioita on tulossa myöskin lääkehoidon osalta, joita ei nyt vielä Suomessa ole markkinoilla, mutta muualla maailmassa niitä on tutkimuskäytössä ja ne tulee ihan varmasti Suomeenkin. Täytyy olla joku semmoinen porukka, joka tietää, että missä mennään ja missä vaiheessa näitä aletaan sitten Suomessa soveltaa käyttöön ja tutkia, niin että meidänkin potilaat saisivat niin kuin semmoista modernia hoitoa, joka on just tällä hetkellä parhaaksi todettua. Ja tämä sisältää tietysti sitten myös sen erikoissairaanhoidon koulutusvastuu, joka on aina olemassa meillä. Eli järjestetään erilaisia koulutuksia esimerkiksi niille, jotka ovat siellä pienemmässä sote-keskuksessa sitä korvaushoitoa toteuttamassa. Et se, mitä mä pelkään, on, että tässä tulee tilanneet, jossa meillä on vaikka Tampereella 37 sote-keskusta, jossa jokaisessa on korvaushoidossa korkeintaan 5 potilasta. Et semmoiseen tämä ei niinku saa mennä. Et täytyy olla kuitenkin semmoista asiantuntemusta. Tämä on, niin kuin me kaikki tiedetään, jotka tätä työtä tekee ja varmasti kaikista eniten tiedätte te, jotka korvaushoidossa olette. Et siinä tarvitaan aika lailla monenlaista apua ja monenlaisia hoitomenetelmiä ja monenlaista kuntoutusta, että elämässä päästään eteenpäin. Ja siihen tarvii koulutusta ihan kaiken aikaa ja nämä päivät on varmaan ollut ihan hyvä osa sitä. Nyt varmaan on aika kysymyksiin. Joo, on Päivi Ahtiala, tuun tuolta Klinikkasäätiön Tampereen toiminnasta ja sieltä asiakaspintaa lähellä. Tässä vaan, kun Antin esitystä kuuntelin, niin nousi mieleen ajatus, että eihän tämä opioidikorvaushoito nyt niin kuin tavallaan, eikä ne asiakkaat tule tyhjästä siis, että kuka sen kaiken muun työn siis tekee, sen alustavan työn ennen sitä, kun päästään siihen opioidikorvaushoitoon asti. Että meillä ainakin Tampereella nyt tällä hetkellä, niin meillä on näitä niin sanottuja avoasiakkaita, jotka eivät ole korvaushoidossa, niitä on noin ihan kaksinkertainen määrä, mutta niitä on huomattavasti enemmän kuin mitä sitten korvaushoidossa olevia asiakkaita on. Eli tavallaan se kaikki se semmoinen huumehoito, se kontakti ja luottamuksen luominen ja asioiden motivointityö ja kaikki tämä, niin että ennen kuin päästään sitten siihen korvaushoitoon asti. Ja se mitä Merja sanoi tuossa, että jos nämä on 37 pikkuyksikköä, jossa näitä sitten toteutetaan, niin silloin ainakin tämä asiakasryhmä, joka on vielä siellä pohdintavaiheessa, niin jää kyllä sitten ilman niin kuin tavallaan sitä paikkaa, että mihinkä he voi olla yhteydessä. Ja nythän meillä tällä hetkellä on, tämä toimintahan toteutuu siis matalan kynnyksen periaatteella, eli siinä mielessä ehkä eroaa tuollaisesta perusterveydenhoidosta, että siinähän niin kuin potilas ottaa yhteyttä, että hänellä on nyt ongelma se ja se, ja hän varaa lääkäriltä aikaa,
Kun taas me ajatellaan niin, niin, että meidän tehtävä on tavoittaa näitä huumeita käyttäviä ihmisiä, jotka eivät vielä ole tullut ajatelleeksi, että he voisivat hyötyä jostain hoidosta. Et siis houkutellaan tavallaan niin kuin asiakkaita niillä matalilla kynnyksillä niin kuin ikään kuin talon sisään. Miten tämä tämmöinen ajatusmaailma matalasta kynnyksestä ja sitten vielä pohdituttaa myös terveysneuvontaa, että mikä sen tilanne sitten jatkossa tulee olemaan, että millä tasolla sitten sen kanssa mennään. Kiitoksia. Siinä oli paljon hyviä pointteja ja mikä mulle jäi kirkkaimpana sieltä mieleen sana, minkä sanoit, ja jos nyt tämmöistä kansainvälistä vertailua Suomen korvaushoitoa mietitään, niin sanoit, että mitä näiden potilaiden kanssa tehdään ennen kuin päästään korvaushoitoon. Ja Suomessa on edelleen tietysti se tilanne, että korvaushoitoon päästään. Se on tietynlainen ikään kuin prosessi ja palkinto sitten siihen prosessiin osallistumissa. Muualla Suomessa maailmassahan tilanne on se, että korvaushoitoon houkutellaan potilaita nimenomaan, ja tätä kosketuspintaa käyttäjäkuntaan tietysti tarvitaan ehdottomasti. Siitä ei ole selkeää näkemystä mulle, että kuinka se pitäisi toteuttaa esimerkiksi osana sitten terveysneuvontaa, ruiskujen neulojen vaihtoa, voiko se olla osana sitä tämä matalan kynnyksen toiminta, mitä puhuit, vai päästäisikö niin pitkälle, että näiden sote-keskuksessa toimivien mielenterveys- ja päihdetiimien tai palveluntuottajien se toimintakenttä olisi niin laaja, että myös tämän asian koordinointi, huomioon ottaminen ja riittävästi resursoitu toteutuminen voisi olla myös osa niitä palveluja. Varmasti vaatii keskustelua, mutta erittäin tärkeä asia. Ei saa tätä työtä unohtaa se, kun näitä malleja rakennetaan, ettei käy niin, että hups, mites meillä tämä matalan kynnyksen työ tässä mallissa olikaan. Siellä olisi. Ja tuohon muuten vielä yksi kommentti. Oli kiva kuulla, että täällä on sote-mallin valmistelu pitkällä, kun on nyt tässä pari viikon aikana jutellut muidenkin maakunnan edustajien kanssa, ja kaikki on sanonut, että me ollaan aika pitkällä, että muut on kuulemma paljon jäljessä meitä, mutta nyt tämä alkaa vaikuttaa tämä koko kuva siltä, että kaikki on pitkällä siinä. Joo, mulla on täällä mikki. Eli siis mä oon Maija Niemi ja HUSin opioidiriippuvuuspolilta. Ja mulla tuli tuossa, kun sä esitit noita lukuja justiin tästä, että minkälainen hoidon tuloksellisuus on, niin tuli sellainen hirveä tarve kommentoida ja sanoa ääneen, että muistetaan se, että hoito katsotaan onnistuneeksi, kun potilas pysyy hoidossa. Niin voidaan jo ajatella, että hoito on onnistunutta, eikä vasta sit siinä vaiheessa, kun on jo kuntoutunut ja on työ ja on asunto ja on vierottautumissuunnitelmat ja opinnot ynnä muut, vaan se, että pysyy hoidon piirissä, niin voidaan ajatella, että hoito on onnistunut. Se on yhteiskunnallisesti kuitenkin niin iso plussa jo, että on jonkun palvelun piirissä. Meillä on opioidiriippuvuuspolilla suunnilleen 85 potilasta, he on kaikki kaksoisdiagnoosipotilaita. Ja vaikka kaikki potilaat ei tule varmasti vierottautumaan, ei tule varmasti pääseen työelämään, mutta se, että he ei palaa kadulle, että he pysyvät edes auttavasti palvelujen äärellä, niin katsotaan, että hoito on onnistunut. Ja myös tämän viestin vieminen ylöspäin tämän kaiken soten keskellä, ja muutenkin, että meillä säilyisi yhtenäinen käsitys siitä, että mitä on onnistunut hoito, niin se ei ole välttämättä yhtä kuin vierottautuminen. Juu, erittäin hyvä näkökulma. Ja näin siis itsekin ajattelin ja halusin tavallaan tuoda sitä esiin, että hoidon onnistumista ei pidä mitata sen pienimmän prosentin mukaan, jonka tavoitteet täyttyy optimaalisesti, vaan katsoa sitä koko kuvaa, mitä me saadaan aikaiseksi, kun meillä on tämä opioidikorvaushoitojärjestelmä olemassa. Jussi Suojasalmi, Sovatek-säätiöltä. Mä
malta olla olematta eri mieltä Antin kanssa tästä tulevasta sote-järjestelmästä tämän järjestyksen suhteen. Ensimmäinen, missä sanoit, että tulevassa sotessa olisi järkevintä tai tuloksellisinta tai kannattavinta hoitaa opioidiriippuvaisia. Ensimmäinen niin kuin huonoimmasta vaihtoehdosta olin samaa mieltä. Mutta sitten tässä mun logiikka kyllä niin kuin katkesi, että sulla oli tämä sote-keskus oli se paras vaihtoehto. Se on siinä tapauksessa paras vaihtoehto, jos me puhutaan lääkkeenjakoon painottuvasta korvaushoidon toteutuksesta. Mikään sote-keskus ei tule olemaan niin laaja-alaisesti varusteltu, että se kykenee vastaa siihen sun hyvään diaan, mikä sulla oli sit siellä, missä sulla oli ikään kuin tämä täyden palvelun tarjotin, missä oli myöskin kasvupalvelusta tuleva kuntouttava työtoiminta ja toimintakyvyn arviointiin liittyvät selvitykset, tutkimukset, yms. Se on oikeastaan ainoastaan mahdollista siinä, minkä sä etit kakkoseksi. On ne sitten julkisia tai yksityisiä palveluntuottajia, joilla on niin kuin tähän korvaushoitoon erikoistunutta asiantuntemusta riittävän laaja-alaisesti. En nyt lähde tässä enempää mainostamaan Sovatek-säätiötä, mutta se, mitä sä siinä diassa, missä oli tämä täyden palvelun kattaus, niin meillä on opioidiriippuvuuden arvioinnista sen aloitukseen, toteutukseen, kuntouttavaan työtoimintaan, oppisopimuskoulutukseen, palkkatukityöllistämiseen, koko se paletti tarjolla samasta talosta, samalta palveluntuottajalta. Mutta tämä on erikoinen malli. Tämä ei taida missään muualla Suomessa olla näin, että yksityisellä palveluntuottajalla myöskin se arviointi ja aloitus ikään kuin vastuu maakunnassa. Mutta että näillä kommenteilla me tiedetään kaikki, että korvaushoidon toteutus hyvin edellyttää laaja-alaista niin kuin palvelukokonaisuuden tarjoamista. Ja mun pelko on se, että tässä sote-keskusajattelussa niin se kyllä pilkkoutuu, että se sun uhkakuva toteutuu siinä, että se pirstaloituu entisestään. Joo, sinänsä olen samaa mieltä, että teoreettisesti missä tahansa näissä malleissa voitaisiin luoda se ikään kuin optimaalinen systeemi, mutta jos ajatellaan, että mistä tämä mahdollisesti sitten rakentuu tämä uusi systeemi, niin minulla on itsellä konkreettista käytännön lääkärin työ, korvaushoitolääkärin työ näkökulmaa yli 15 opiirikorvaushoitoa toteuttavasta yksiköstä, ja missään ei ole niin hyvää mallia kuin tulevassa julkisessa sote-keskuksessa, eli lähipalvelutuotossa terveyskeskuksessa silloin, kun se on toteutettu älyttömän hyvin. En ole vielä sitä nähnyt, mutta Suomen maassa ja vaikka hoidon kokonaisuus ja palvelukattaus on hyvä, niin sitten pitää myös arvioida tietysti niin kuin rehellisesti niitä omia hoidon esteitä, että vaikka palvelukokonaisuus olisi lähes täydellinen, voiko siinä olla joku yksi pieni jippo, että esimerkiksi ihmiset muuttaa pois paikkakunnalta ja he eivät halua siinä yksikössä hoitoa, esimerkiksi käytössä oleviin lääkevalintoihin liittyen tai tämmöistä. Meillä on mielettömän hyvä palvelupaketti, meillä on kaikki saatavilla, jos suostut tähän lääkitykseen, mutta jos et siihen suostu, niin sitten on parempi vaihtaa paikkakuntaa. Ne on hyvin monimuotoisia juttuja, että vaikka on älyttömän hyvä palvelukokonaisuus, siinä voi olla joku näkymätön este, että niin kuin se palvelun käyttäjä ei koe sitä semmoista, että hän haluaisi osallistua sen palvelun piiriin laisinkaan. No mulla olisi tässä Tero-Marjo Päiväasiamies. Mulla olisi oikeastaan tässä vähän tältä väliltä, mitä Jussi ja sinä esitit, että nyt tämä valinnanvapaus varmaan tuossa saadaan luettua sitten tämän kuun lopulla paremmin, että mitä kaikkea se pitää sisällään, mutta monet palvelun tarvitsijat tai paljon palveluja tarvitsevat on todennäköisesti tuolla liikelaitoksen piirissä, jonka tulee myös tämä sosiaalinen puoli, hallinnolliset päätökset ja muut, mutta se, että en lähtisi kovin veikkaamaan, että mikä muoto alueella on 18 maakuntaa. Meillä on perinteisesti hyvin paljon erilaisia palveluntuottajia, julkisia ja yksityisiä säätiöitä ja muita tällä hetkellä, jotka on sitten osaltaan yhtiöittäneet, niitä ne voi olla palveluntuottajia hyvinkin laajalla alueella, hyvinkin alueellisesti saavutettavissa olevia palveluja.
Eli se, että ja tämä asiakassetelimahdollisuus, mikä tuossa näkyy, ja sitten myös tämä henkilökohtainen budjetti, mikä näkyy, että kun se kokonaisvaltainen arvio tehdään, niin tämä korvaushoito voi olla siinä osana, niin kuin tässä tuli tässä erityispalvelujen saajien osalta tässä Tampereen puheenvuorossa huomioitavaksi, että ne voi sitten yksittäiset niin kuin palvelut, laitosjaksot tai jotkut muutkin hajaantua sillä siinä alueella. Että se on hyvin yksilöllisesti sitten arvioitavissa, että minkälainen se milläkin alueella tulee ja kenellekin tulee olemaan. Mutta minulla olisi nyt niin kuin tämmöinen edunvalvontavetoomus tälle uudelle perustetulle yhdistykselle, että omalla, nyt esimerkiksi netistä löytyy päihde- ja mielenterveys-, sote-väliraportteja ja raportteja. Niin kuin sanoit, niin hyvin pitkälle on suunniteltu näitä eri alueilla, miten päihdepalvelut siellä niin kuin asemoituu. Että nyt tämä yhdistys, kun on perustettu yhdistys valtakunnalle, niin maakunnittain rupesi vaikuttamaan sen oman maakunnan palvelustrategiaan ja siellä alueellisesti, minkä muotoisena siellä tuleekin, että tämä korvaushoitokysymys tulee myös siellä hyvin esille päihdepalveluissa. Ja toiseksi sitten mä ymmärsin Airin puheenvuorosta eilen, että hänelle voi viedä terveisiä tänne lainsäädäntöhankkeeseen hänen kauttaan. Eli Helena Vorma oli tämmöisen pyynnön stm.fi, varmaan hänelle suoraankin voi laittaa viestiä, kun tätä korvaushoitoasetusta tullaan nyt sitten kanssa uudistamaan tässä päihde- ja mielenterveyslain yhteydessä. Hyvä, kiitos Antti. Ja siirrytään eteen. Yhden asian olisin vielä sanonut tähän, että jos tätä listaa katsoo, niin itse asiassa siellä nykyisissä peruspalveluissa kaikki nämä toiminnot on jo olemassa, jos ne vain halutaan integroida osaksi tämä korvaushoidon kokonaisuutta. Täällä ei ole yhtään sellaista palvelua, mikä ei kuulu niin kuin terveydenhuollon perustason ja sosiaalihuollon perus ikään kuin palvelupalettiin. Ne on kaikki tuossa, ne on koko ajan olemassa täällä jokaisessa kunnassa ja kaupungissa ihan lakisääteisesti. Kysymys on vain siitä, että halutaanko näiden tahojen ja toimintojen toiminta organisoida tukemaan ja auttamaan myös niin kuin korvaushoitopotilaita. Kiitos. Tätä keskustelua varmaan olisi voitu jatkaa koko ilta. Valitettavasti meillä aika loppuu.